Ylhäältä katsottuna venäläinen kylä näyttää melkein sadunomaiselta: mäntymetsä, hiljainen joki, mutkittelevat polut, vanhat puiset talot, joissa yhä hehkuu elämän kipinä. Mutta heti kun astut maahan, kauneus katoaa, sen korvaa täydellinen rappio, äänetön tyhjyys, samea lieju, joka vetää mukanaan. Joka puolella on lahonneita aitoja, reikäisiä kattoja, romahtaneita kuisteja, ja tässä hiljaisuudessa edes varis ei halua rääkyä, niin kuollutta on ympärillä. Lähimpään kaupunkiin on yli 60 kilometriä kuoppaisella tiellä, jota ei ole korjattu sitten neuvostoajan. Bussi ei ole kulkenut 10 vuosiin, kyydit ovat harvinaisia, yhteydet katkeavat heti ensimmäisessä mutkassa. Ihmiset elävät täällä maailmasta eristyksissä kuin saarella, mutta meren sijaan on mutaa ja rikkaruohoja. Aiemmin täällä oli kerhotaloja, kouluja, jopa terveyspisteitä, mutta nyt kaikki on tuhottu, hylätty tai ryöstetty jo 90-luvulla. Ainoa, mikä toimii, on pieni alkoholikauppa, jossa on aina jono, aivan kuin se ruokkii koko kylää. Asfalttia ei ole koskaan ollut, ja keväällä lumen sulaessa kaikki muuttuu yhdeksi ainoaksi suoksi, jossa jopa traktori uppoaa. Lapset, jos heitä vielä on, menevät kouluun jalat muovipusseissa, ja vanhemmat heittävät jalkoihin lautoja, kattopeltejä tai vanhoja kuormalavoja. Kaivot ovat olleet likaisia jo kauan, vesi haisee suolta ja ruosteelta, ja kaivon poraaminen on ylellisyys, johon harva pystyy. Jotkut hakevat vettä 10 kilometrin päästä tynnyreissä, jotka on sidottu itse tehtyihin kärryihin. Sähköä on satunnaisesti, linjat ovat 50-luvulta, muuntajat hajoavat silmien edessä, eikä kukaan vaihda mitään. Kaasua ei ole koskaan ollut, eikä todennäköisesti tule. Ihmiset hakkaavat puita itse tai varastavat niitä lähimetsästä, kun kukaan ei näe. Talvella taloissa on kylmä, ruostuneet uunit savuttavat ja ikkunat on peitetty muovilla, koska laseja ei ole millä korvata. Asunnot pysyvät kasassa rehellisellä sanalla, puiset seinät halkeilevat, uuni painuu kasaan ja katosta tippuu suoraan kulhoon, joka on asetettu lattialle. Rahaa korjauksiin ei ole, materiaaleja ei ole, eikä edes uskoa siihen, että mikään voisi muuttua. Tänne ovat jääneet vain vanhukset, ne jotka eivät pystyneet lähtemään, tai ne, jotka eivät halunneet hylätä taloa, jossa syntyivät. Joissain kylissä asuu 5-7 henkeä, lähinnä eläkeläisiä, jotka tuskin liikkuvat, mutta pitävät kiinni maasta. Nuoret lähtivät jo 20 vuotta sitten, kun viimeinen bussi lakkasi kulkemasta, eikä ole sen jälkeen palanneet. Näissä kylissä ei ole juuri lainkaan lapsia, koska ei ole koulua, ei päiväkotia, ei edes lääkäriä, joka voisi tulla hätätilanteessa. Monessa kylässä viimeiset vastasyntyneet syntyivät vielä 90-luvulla, ja siitä lähtien hiljaisuus, tyhjyys, vanhuus ja kuolema. Terveyspiste on ollut suljettuna jo pitkään, ja lähimmälle lääkärille on yli 50 kilometriä metsien, soiden ja kuolleiden teiden halki. Jos joku sairastuu, sukulaiset soittavat ambulanssin, mutta sitä täytyy odottaa 6 tuntia, joskus pidempään. Joskus auto ei pääse lainkaan perille. Silloin joku nostetaan traktorin kyytiin ja viedään sairaalaan, jos se traktori vielä toimii. Yksi kauppa koko kylälle, ja hinnat siellä ovat kuin pääkaupungin putiikissa, eivätkä missään hökkelissä keskellä soita. Hyllyillä vanhentuneita viljatuotteita, halpoja keksejä, paljon vodkaa, vielä enemmän yrttitinktuuraa ja pontikkaa. Alkoholi täällä ei ole vain tapa, vaan rituaali. Tapa unohtaa, että elämä on jo ohi, vaikka sitä täytyy vielä jotenkin jatkaa. Juominen alkaa aamulla, koska ei ole tekemistä, ei tulevaisuutta ja selvin päin sattuu vielä enemmän. Suljetun kerhotalon luona on penkkejä, joissa kaikki kokoontuvat pullon, epätoivon ja tyhjien katseiden kanssa. Töitä ei kylässä ole ollut yli 20 vuoteen, viimeinen kolhoosi hajosi jo 2000-luvun alussa, koneet vietiin pois ja pellot kasvoivat umpeen takiaisilla ja puilla.
Ihmiset sinnittelevät eläkkeen varassa tai pitävät muutamaa kanaa ja sian, jotta olisi edes jotain pöytään, muuten nälkä. Omia kasvimaatontteja, ne ovat ainoa ruoan lähde, ja ilman niitä ei voi selviytyä. Peruna, punajuuri, pavut, ne pitävät ihmisen hengissä. Jos et istuta, et selviä, koska ruoka on kaupasta, ei eläke riitä. Yhteys valtioon täysin olematon, virkamiehet eivät tule tänne, eivät kysy, eivät lupaa mitään, heitä ei nämä maat kiinnosta ollenkaan. Kyläläiset sanovat, meitä ei yksinkertaisesti ole olemassa, viranomaisten silmissä olemme kuolleita, vaikka vielä hengitämme. Ja vaikka joskus olisi mahdollisuus lähteä, harva tarttuu siihen, koska asunnot kaupungissa ovat liian kalliita, ja asua asuntolassa tai parakissa ilman osoitetta ja työtä on vielä pahempaa. Pitää hoitaa kasapäin papereita, jonottaa, etsiä lääkäri, ja useimmille se on vain saavuttamatonta. Niinpä he valitsevat jäädä lahonneeseen taloon ilman mukavuuksia, mutta omalle maalle, jonka muistavat lapsuudestaan. Kaikki, mitä joskus myönnettiin kylien kehittämiseen, päätyi virkamiesten taskuihin, eikä tämä ole arvaus, vaan katkera totuus. Paperilla heillä on kaikki uusi terveyspiste, korjatut tiet, sosiaaliohjelmat, mutta todellisuudessa palaneet rauniot, lahonneet aidat ja kuollut hiljaisuus.